Pitäisikö mun ottaa eväslunta mukaan? Tai eväsmakkala. Suihkuun. Ja vähän sinnekin. Suihkuun eväsmakkara ja lonkero. No, ihan miten sä itse tykkäät. No, ehkä mä kestän sen sun. Itse asiassa mäkin muuten muistan. Mäkin olen käynyt muutaman kerran eväsolut mukana suihkussa. Joskus. Mä oon käynyt monta kertaa. Varmaan silloin, kun mä asuin Pudiksella, niin silloin mä kävin. Se oli hassu. Se on kivaa. Mutta mä en yleensä kännissä oikein tykännyt käydä suihkussa. Mä tykkään. Se virkistää. Piirsin freestylina tämmösen. Tässä on niinku on silleesti toi kotka tolleesti. Noin. Ja sitten tai ei se oo no, kotka. Se on joku lintu. Mut siis ajattelin, että jos tästä tekis oikein version silleen, että niinku ihan vaikka maalauksen tai jotain, niin sit tekisin siihen kotkan, mutta tän mä tein silleen, että mä piirsin ton linnun freestylina, ihan siis ulkomuistista vaan jonkunlaisen, ja sitten tästä kun tässä istuskelin, niin kattelin tonne vähän silleen, että millä tyylillä menee noi kerrostalot ja tolleen, mutta sitten kumminkin heitin, niin kuin tein oikeastaan aika omanlaisen tosta taustasta sitten kumminkin, mutta vähän katsoin silleen ideaa siihen. Sitten Tepa huomasi, että tää on niin hassu, kun täällä on näitä kolaa, olvi. Kolaa. RGLR. Kolaa. Aika hassulti. Mitähän toikin tarkoitti, toi LGLR? Tiehäntä. Mut joo, siellä steviakin kasvelee ihan hyvin voi. Se on hyvävointinen stevia. Sillä lehti tippuu. Tai tippuu pois. Joo. Laitetaanpas vähän valoa kiinni, niin ei mene turhaa sähköä. Täällä on vähän räjähtänyt tää meininki, kun meillä on täällä tää sänkyhomma nyt tallain. Me ollaan päätetty, että me nytten täällä nukutaan, kun täällä on paljon mukavampi, täällä on paljon lämpimämpi ja sitten pattiat on jotenkin pehmeämpiä, meidän sänky on ehkä vähän liian kova. Niin. Täällä nyt sitten nukutaan ja mulla on sähkörökijutut on tässä ja sitten kaikki mitä mä tarvin on täällä nytten. Nam. Nyt on tupakin makuinen sähkörööki tää kammatella, eli vähän niinku kameeli. Toi on mulla koko ajan tässä silleen, että kun tekee mieli tupakkia, niin mä höyrytän tätä semmoit 2-3 kertaa, niin se on aika hyvää sitten kun tekee mieli muuten vaan höyrytellä tai hyvää makuusta, niin sitten mulla on tää tuttifrutti ollut tässä toisessa kartossa, jonka mä sit aina vaihoin. Sitten on ollut toi suklaa. Tuplasuklaa oli tässä kartossa, mutta tää karto olikin louresis, resitantti, vaan mikähän se onkaan se oikea sana siihen, niin se sitten jää silleen aika vaisuksi. Ja sitä pitäisi ihan tosi tehokkaalla teholla imutella ja paljon, niin siis virtaa paljon ja sitten se on vaikea.
Sanotaan näin. Se on hankala tästä tatolta ottaa joku uusi karto ja alkaa täyttää, vaan kun ei kehtaisi hirveästi tuhlata noita nesteitäkään siihen, että se onkin huono karto, niin vaihtaja on taas turhaan täyttänyt sen karton sitten. Niin jos saisi tämän imuteltua tyhjäksi, niin voisi hyvillä mielillä sitten vaihtaa karton. Voisi tätä ton ottaa ton silikoni, tämän korkin tästä ottaa pois, niin se saa paremmasti, helpommin höyryt sillä sitten paremmin tulee, kun on vähän isompi tai reikä ja tommonen pieni turhake, niin semmoista. Joo, siellä olisi muutama pesi just noita pulloja, niin etiketitkin on lähtenyt aika hyvin, mutta tuossa on Vermillionin, eikö, Freedom Smokin USA ja Puresikki on makuna ollut 50-50 BGP-ketjä 10 millipulloja. Epäilisin, että 18 millistä ei ole kyllä tähän merkattu. En tiedä, mutta silleen täällä on näitä pulloja. Tässä oli tää toinen. Tää on just kameelinestettä, mutta tää on ollut tämmönen 50 millinen. Ja siellä on noita 10 millisiä, 5 millisiä pulloja ihan enemmän kuin riittämiin. Enpä minä niitä niin tarvi. Jäänyt vaan tonne jostain syystä sitten. Täällä on näitä vähän isompia Heaven juisea. Nämä on Heaven Giftistä. Näissä on hassusti, ei ole niinku VGPG, vaan niinku Traditionale ja Velvet Cloud ja Ice Blade. Ja nämä on Flavor Artia nämä toiset ja Heaven juisen olla millistä nikotiinia on ollut 50 millinen pullo. Ja tästä pystyy tää on se pohjaneste. Ja sit laitetaan siihen erikseen myöhään myös niitä makuja, niin pari, muutama tippa, viitisen tippaa makua 10 milliin, niin se on aika hyvä. Tässä on tosiaan, tää nyt varmaan sit oli sieltä. Heaven Giftistä. Ja tää on 100 millinen pullo itse asiassa, 18 sitä nikotiinia. Ei montaa euroa kai maksaa, olisiko ollut jotain 14 euroa tai jotain tommonen 100 millinen. Siitä sitten itse tosiaan sekoittelee noihin pienempiin 10 millin pulloihin, sekoittelee makuun ja pystyy tehdä ihan omia viritelmiä sitten, kun ostaa useampia niitä vaikka niitä makuja, niin sitten sekoittelee niitä, että pari tippaa vaikka suklaata ja pari tippaa vaikka vaniljaa ja sitten vaikka tippa jotain tupakkimakua, niin voisi olla aika hyvä setti, että semmosia kanttii perehtyä, jos kiinnostaa nämä asiat. Siellä on jollain jouluvalot vilkkuvälkkyy, ne välillä aina menee ihan sikanopeeta, välillä hitaasti ja vaihtelee väriä. Ja Joo. Semmonen video yhtäkkiä tuli tästä. Ei ollut tarkoitus mitään erityistä alkaa kuvaa, mutta tulipa sit kuvattua kumminkin. Täällä meidän nuotioretki latautuu ja 95 rossaa ja ladattu. Että pian uppaillaan se, eikö siis laitetaan mainostetaan Facebookissa ja sitten ihmiset näkee, että on tullut uutta videoa. Joo, eli tämmöstäpä täällä, eipä sitä sen kummin pieni. Jatketaan hommia, minä alan kattele poliiseja. Moro!